Mä pahoittelen heti tähän alkuun, mun ääni saattaa kuulostaa tälleen romanttisen bassoiselta, koska tää on tää syysilma, on vähän tälleen. Laita sä kommentti, onko sulla villasukat jalassa ja katot sä tätä videoa just nyt jostain mukavasta paikasta ja sulla on vähän karkkia ja chipsiä ja ai että, mä haluaisin noin. Tänään me vastataan teidän esittämiin kysymyksiin. Täällä on tosi paljon hassuja, mielenkiintoisia, koskettavia, outoja kysymyksiä. Mm. Ja me yritetään vastata niihin parhaamme mukaan. Ja mä koitan nyt sukeltaa heti tänne syvään päätyyn. Tällainen kysymys, kun uskotteko kummituksiin? Oletteko kohdanneet kummituksen? Onko siellä semmoinen? Mm. Kerro sä nyt, oot sä nähnyt ja uskot sä yliluonnollisiin? Siis mä oon niin paljon nyt kuunnellut kummitustarinoita. Mä otin kuuntelua semmoisen podcastin, kun Pimeän puolen tarinoita. Vai päiväpuoli. Jotain sä oot puhunut jostain tämmöisestä niinku, jostain podcastista. Oon kuunnellut kuitenkin tosi paljon kummitustarinoita. Siis viimeksi tänä aamulla, kun kävin salilla, niin koko sen treenin kuuntelin niitä. Ja siis minusta tuntuu, että kun kuulee ja niinku muiden kokemuksiin, niin alkaa itsekin havainnoimaan niinku kaikkea silleen. Niin keskellä yötä, kun joku narahdus kuuluu tai meidän olohuoneen valot alkaa vilkkuu ja menee pois ja päälle. Ja pois. Niin Tiitta on silleen, mä niitä podcasteissa sanottiin, siinä oli semmoinenkin tarina. Mä sanoin, että älä nyt ala mulle nyt istuttaa näitä sun kummitusjuttuja. No nyt pidän ne oman pään sisällä, mä menen nukkumaan. Mutta eli sinä meistä oot enemmän semmoinen, joka niinku uskoo yliluonnollisiin kummituksiin vai no sinä? No kyllä mä uskon. Ja niinku, mä en ole itse nähnyt mun mielestä kummituksia, eikä mulla ole mitään semmoisia kummitustarinoita muistaakseni. Mutta kyllä mä uskon, että täällä on energioita ja tai joku, henkiä. Niin silleen, se oli varmaan nyt joku aave tai jotain. Mä katson paljon kauhuelokuvia, pelottavia elokuvia, koska mä tykkään siitä fiiliksestä, mikä tulee. Se on vähän niin kuin semmoinen verrattavissa vuoristorataan. Semmoinen, mä tykkään siitä, mutta en mä sitä niin kuin tuo tänne oikeaan maailmaan silleen, että nyt on niin kuin jotain. Silleen, kun mä tiedän, että elokuvat on elokuvia. Mutta sä oot meistä se kummitusihminen. Millaisia asiakkaita olette kirjanpitäjän näkökulmasta, ajallaan vai viime tipassa? Mä haluaisin sanoa, että me ollaan aina ajallaan, niin kuin mäkin, jos mä menen mihinkään, niin mun pitää olla 10 minuuttia tai vartti etuajas. Ai sä mukaat ajallaan. Mutta nytten täytyy myöntää, että näissä kirjanpitojutuissa, niin ollaanko me ajallaan vai? Kyllä mä oon ajallaan. Noin. Mä maksan niin kuin koko vuoden verot aina ennakkoa, koska mä haluan, että tai jotenkin minun niin kuin verottaja on niin kuin semmoinen, kenen kanssa ei haluaisi joutua vaikeuksiin. Mm. Et mä aina niin kuin haluan pelata niin kuin sika paljon varman päälle. Et mieluummin maksaa liikaa ja nehän palauttelee välillä sieltä niin kuin takaspäin. Et mä oon niin kuin liian aikaiseen maksanut. Mä oon aina myös tehnyt niin, että mä maksan mieluummin enemmän veroja, jotta mä saan sen sitten takaisin niin kuin yllätyksenä. No joo, mieluummin. Mutta sehän ei ole viisasta. Koska se rahan arvo ei nouse siellä verottajan pankkitilillä. No. Eli sun kannattaisi niinku maksaa just prikulleen sen no verran. No ei kuule yrittäjänä. Kun tuli juuri palautuksia verottajalta, niin siinä oli kunnon korko. 20 € sai niinku ilmaista rahaa sieltä. Eli nyt se on siis kannattavaa pitää siellä verokarhun pesässä. Enemmän se nousi kuin meidän tilillä olisi ollut. Mutta se kysymys oli, että ollaanko me kirjanpitäjän näkökulmasta ajallaan vai myöhässä? Mä oon ajallaan kyllä. Ja mä en koske noihin asioihin. Miksi teillä juodaan kauramaitoa, mutta syödään maitotuotteita? Mulla menee vatsa sekaisin, jos mä juon maitoa. Niin kuin mulla vaan alkaa niin kuin tulee ilmaa. Kauramaidosta mulla ei tule. Mutta ethän sä juo kauramaitoakaan? No juon teetä tässä näin parhaillaan, missä on kauramaitoa. No joo. Teessä pitää olla vähän kauramaitoa. Mutta siis tavallaan mun mielestä se kauramaito on ihan siinä hyvä, missä niinku lehmänmaitokin, paitsi se on ekologisempi valinta. Tavallaan niin. Kun miettii, että miksi syödään vaikka kasvisruokaa ja miksi syödään liharuokaa. Mm. Ja sitten kun mennään vielä sinne juureen, kun me mennään siellä kaupassa ja meillä on se kori ja me laitetaan sinne tuotteita, niin aika äkkiä meidän lapset sanoo, että mä en halua tota lehmänmaitoa. No, kyllä sä nyt otat sitä. Mutta kun ne on aina juonut kauramaitoa tavallaan, että miksi me ollaan päätetty, että meillä juodaan kauramaitoa? En tiedä, koska se on mun mielestä niinku ekologisempi veto. Mun mielestä. Mutta en tiedä. Mutta mä mietin, että miksi ei voisi juoda kauramaitoa, vaikka pystyisi juomaan niinku lehmänmaitoakin. Niin. Että onko siinä jotain pahaa? Tavallaan, että kyllähän me syödään tofuukin, vaikka me voidaan syödä lihaa. Niin. No tämä olisi niinku semmoinen niinku loputon yksi aihe video, mutta mulle ehkä se tärkein bottom line on, että siinä on ne kalsiumit ja vitamiinit ja ne. Niinku, sittenhän se voi olla vaikka mineraalivesi, jos siellä on kalsiumia, D-vitamiinia, B12 ja mitä niinku riboflaviniini vai mitä ne on. Kuinka hyvin perehdytte ruokaostosten kotimaisuuteen? No joo, meillä on yleensä ollut tämä lähtökohta, kun me mennään Titan kanssa kauppaan.
se on se hyvä ruoka. Niin kuin, että me ostetaan sellaisia tuotteita, mistä me tykätään ja se maistuu ja on hyvä. Se on niin kuin number one. Mutta kyllä niin kuin siis kyllähän me niin kuin pyritään ostamaan kotimaista, että jos on vaihtoehto, että ostetaanko ulkomaalaista maitorahkaa vai kotimaista. No joo, niin kyllähän niin kuin kotimaista totta kai se on paljon parempaakin. No joo, mutta niin, mut kun tämä on niin kuin se, että kun mä menen kauppaan ja mä haluan ostaa vaikka chipsipussin tai jäätelön, mä tiedän, tai jos te mietitte karkkipussi, niin et sä ala katsoa, että onko tämä Åland vai Denmark vai Finska, vaan sä otat sen karkkipussin, mikä on sun mielestä se paras karkkipussi. No toi on kyllä totta. Niin alat sä sitten siinä ottaa niitä muita pusseja, että mä en kyllä diikkaa näistä, mutta nämä on kyllä Suomessa tehty. Mun pitäisi syödä näitä. Mutta kyllä mä sanon, että suomalaiset karkit on kyllä hyviä ja nekin on parhaita. Mutta nekin on yleensä maahan tuotu jotkut karkit, niin jostain muualta. Sulle tuli yllätyksenä se, kun sä tilasit jotain karkkia, että nämä on kotona tehty. Ja sitten siellä lukee, kun sä otat sen etiketin pois, niin Made in Denmark tai niin, jotain. Niin, no Islanti. Se, olikin, niin. Se oli huijausta. No joo. Kun mä oon Australiassa, niin sit Australiassa on ihan sama juttu. Tää pitää olla Australiassa valmistettu tuote, ja sit siellä lukee jotain, niin kuin, että valmistettu vaikka Amerikassa, niin sit ne on silleen, ei, se pitää olla australialaista. Ja sama juttu on jokaisessa maassa. Mutta siinä on varmaan just se, että se on tuorempaa, parempaa, ja se logistinen ketju, kun se ruoka tulee sieltä maatilalta, siihen sun pöytään on lyhyempi, niin se on parempi, ja sit sä tuet sitä sun eko, sitä ympäristöä. Mitä kirjoititte YO-kokeista, jos olette käyneet lukion? Mä en oo käynyt lukion. Mä oon käynyt lukion, mutta mitä mä kirjoitin? Mä kirjoitin yhden E:n. Se oli niinku paras näistä, mikä oli mulla lyhyt matematiikka. Mä en sano mulle mitään. Mulla oli niinku, mitkä on sitten alaspäin? Yhden M:n, yhden C:n ja yhden B:n. Mulla oli niinku tämmönen värisuora. Miten tuossa on mitään järkeä? Miksei se voi olla A, B, C, D, E, F, G? A paras ja siitä. Mutta mulla oli matematiikka, äidinkieli, ruotsi, englanti. Joo. Ja sulla on valkoinen lakkikin. Niin on. Mutta se on erilainen. Siis ei mulla enää sitä ole. Se on mennyt jo jonne. Titta oli semmoinen cowboy. Sulla oli semmoinen niinku silinterin valkoinen hattu. Se oli semmoinen. Mä en halunnut olla ihan perinteinen ylioppilas. Niin. Sä et olekaan, sä olet vähän spesiaalimpi. Mutta mä kävin siis lukion ja ammattikoulun molemmat 3 vuodessa. Silloin se oli vielä mahdollista ja sitten mä kirjoitin ylioppilaaksi myös siinä 3 vuoden aikana. Että tavallaan 2 tutkintoa yhdistettynä. Ja mä oon käynyt ammattikoulun ja ammattikorkeakoulun. Mäkin oon käynyt ammattikorkeakoulun. Niin olet. Mutta kato, munkin piti päästä vähän pröystäilemään näitä sulkia. Pelaatteko lautapelejä? Me pelataan lautapelejä tosi paljon. Mikä on sun lempipeli? Ehkä Carcassonne. No, mä olisin vastannut sen. Ding ding. Joo. Sitä me ollaan pelattu joskus vuodesta 2010 varmaan. Onko se ensimmäinen semmoinen yhteinen lautapeli? On, se oli niin kuin siitä asti oikeastaan. Se kulki se lautapeli meillä mukana, kun me ollaan matkustettu ympäri maailmaakin. Että se on ollut meidän lempparipeli. Se on hyvä. Se joka kerta muuttuu. Se on joka kerta erilainen peli. Se on vähän niin kuin palapeli rakentaisi, mutta se on niin kuin ne jokaisessa palasessa on oma sääntö. Ja sitten noudattaa niitä sääntöjä, niin sit niinku palapelistä tulee aina erilainen. Se on yhdistelmä niinku semmoista taktikointia ja tuuria kuitenkin tavallaan. Joo, niin. Se on kiva ja se on semmoinen lepposa peli, ei liian tosissaan tarvitse pelaa. Joo, molemmat voitetaan yhtä paljon toinen toisemme. Ja sitten siihen on lisäosia, mitä me ollaan ostettu. Ja nyt ollaan koitettu alkaa lapsiakin opettaa siihen. Että kyllä yksi erä pelattiin kaikkien lasten kanssa, niin kyllä niinku Isla jo dikkasi siitä. Niin, ja me voitettiin Islan kanssa, kun me pelattiin sua vastaan. Titta yleensä voittaa, koska se on vähän enemmän semmoinen taktikointi-ihminen. Thomas haluaa, että siinä ei saa käydä makaamaan pellolle, niin sitten se voittaa. Se on mun mielestä semmoinen luusereiden kikka voittaa se peli. Siin, se on taktikointia. Se ei ole strategiaa. No. Ei ole. Sitä se nimenomaan on. Mutta Carcassonne voin suositella. Sitten on se keisarin puutarhapeli, mikä sen nimi on? Zen Garden. Joo, se on ihan hyvä. Se on meille vähän uudempi tuttavuus. Se on tosi hyvä. Nyt on hyvä. Uskotteko horoskooppeihin? Joo. En usko horoskooppeihin. Mä uskon kyllä. Siis, no kyllä mä uskon, joo. Kyllä mä tavallaan. Tai niin kuin kun mä mietin, mä oon leijona ja mä oon niin kuin, ehkä voi olla, että mä oon koko ikäni kuullut tavallaan, että minkälaisia leijonat on luonteeltaan niin kuin horoskoopin mukaan. Niin kyllä mä niin kuin, joko mä oon omaksunut ne tai sitten ne on niin kuin minussa ne semmoiset luonteenpiirteet. Mä sanon, että sut on aivopesty. Niin. Mutta mä olen vesimies. Niin mä aina sanon mä olen vesimies, niin kyllä mäkin tavallaan uskon jotenkin niihin. Ja etenkin kun tunnetaan tosi monta vesimiestä, te olette kaikki ihan samanlaisia niin kuin tietyissä asioissa, niin mun mielestä se vaan pitää niin paikkansa, miten se muuten voisi olla. Mä en todellakaan, siis
siinä on varmaan jotain kuun kierrolla jotain merkitystä, että lapsi, ihminen, joka syntyy niin kuin pimeän aikaan, niin se on semmoinen hyperenerginen, niin. Koska on niin pimeätä. Mm. Se joutuu itse luomaan sitä D-vitamiinia tyhjästä. Ja sitten kun tulee kesä ja aurinko, niin ja sitten ne vasta käykin kierroksilla. Niin. Ja sitten lapsi, jotka syntyy auringon alla tai kesän lämpöisen aikaa, niin kaikki on niin kuin sellaista, rauhallista. Rauhallista. Niin. Mut me vesimiehet. Mut siihen siis vaikuttaa myös se, niin kuin, onko se kiinalainen horoskooppi sitten? Että mulla se on lohikäärme, että se menee sitten vuoden mukaan. Niin, ja mä olin tiikeri. Oot se tiikeri? Joo. Ja se niin. Oli vielä joku semmoinen maatiikeri oikein. Mm. Ei kun sä olit joku maa-elementti. Mutta eikö me olla jostain luettukin vielä, että ei kun mä oon lohikäärme. Me ollaan luettu, sä sanoitkin, että sä oot lohikäärme. Niin, mikä maa-elementti? Mutta niin kuin maa-lohikäärme. Niin kuin, että sä oot eläin ja sit sä oot vielä joku elementti. No mä oon valinnut vaan sen maan, koska no, mä tykkään. Mä tykkään maadottua. Mä olen maatilan kasvatti. En ole maatilan kasvatti. Mutta niin jostain me luettiin, eikö se ollut, että leijona ja vesimies sopii yhteen? Yes. Ai niin kuin, että mä näkisin sinut jossain ja mä sanoin, mikä horoskooppi saat? Ja sitten mä silleen, siis mä uskon, ihan varmasti jotkut kysyy toiselta niin kuin ensitapaamisilla, että mikä on sun horoskooppi? Kysyykö? Kertokaa tähän. Tai onko siellä yhtään sellaista pariskuntaa, joka olisi niin kuin molemmat vesimiehiä tai molemmat leijonia? Ei tai... siitä tulisi yhtään mitään. No mutta mistä vetoo, niin tuolla on ja ne ei edes tiedä sitä. Ja sitten ne on silleen, hei, me ollaan molemmat leijonia. Ero. Niin. Kyllä mä uskon noihin. Kyllä sinä. Mä kyllä sanon, että jos joku ihminen on yhtä niin kuin sekoilee niin kuin minä, niin kyllä mä silleen, että vitsi, toi vesimiehet, ne on kyllä niin ärsyttäviä. Tai mä oon silleen, että vesimies, mä ymmärrän. Mm. Mm. Kai se meinaa, että mä uskon. Ei munkin sitä. Äiti ja iska on leijona ja vesimies. Kelaa. Ja sit jos sä meet niin heidän esivanhemmat. Isoäiteihin. Ehkä mun suku Australiassakin, niin sit se on se ehkä se, kun rakkausta ensisilmäyksellä niin tähdet vaan loksahtaa. Ja sit se on niinku ting. Hello. Niin, että se on siitä kiinni. Se on varmaan, joo. Että me vedetään toisiimme. Niin, kuin. Niin, että se on universumi, joka on päättänyt tämän. Niin, kiinalainen universumi, horoskooppi. 7 päivää lehden horoskooppi, artikkeli, osio. Mutta uskotko sä sit niihin, että jos sä luet lehdestä horoskoopin, niin uskotko sä niihin, että tänään tapahtuu tai tässä no, kuussa? No mutta tää vähän nyt, sit nyt mennään siihen, mikä mun mielestä sit se menee sellaiseksi, että nyt tää menee ihan naurettavaksi. Mä luen yleensä kaikki ne horoskoopit ja melkein kaikkien tarinat loksahtaa. Se on sit se menee sellaiseksi rahastamiseksi. Mäkään uskon niihin. Mä luulen, nehän on semmosia, mitä huijareita. Joo. Joo, ne on huijareita. Siihen vetää raja. Mm. Eli oikeesti on tähdet ja universumit ja maaginen vetovoima. Tästä ollaan samaa mieltä. Joo. Eli uskotaan totaalisesti horoskoopeihin. Niin aitoihin merkityksiin. Seuraava kysymys. Miksi teidän elämä näyttää jotenkin niin täysin idylliselle ja rauhalliselle? Lapset ei tappele ikinä tai muuta sellaista. No mutta tämä on niinku hauska juttu. Hyvä kun kysyitte. Koska moni luulee, että me ei ikinä syödä pikaruokaakaan tai titta kokkaa kaiken ja se vetää maasta vaan täydellisiä perunoita ja porkkanoita. Ja kaikki vaan niinku tansahdellaan ruokapöytään ja ollaan silleen. Minä rakastan sinua, äiti. Siis kyllä niitä sitä kränää tulee ja niitä riitoi ja niitä semmoisia lasten uhmakohtauksia. Mutta eikä mennyt nyt niinku tietenkään sellaista niinku jaeta. Niitä ei kuvata. Kellä tulee mieleen ottaa kamera, jos olisi itse tosi pahalla päällä ja nälkäkiukut, niin tuskin sitä me kuvattaisiin niinku itseämmekään silloin. Kyllä mä niinku sanon, että jos mä ajaisin autolla tuolla ja mä joutuisin autokolariin ja mun vakava vekki päässä ja mä oon silleen, mä joudun autokolariin. Tervetuloa uuteen maideihin. Au. Mä en tiedä, miksi sitä kutsutaan, mutta ehkä sellaista, tai se on jännä juttu, jos puhutaan autokolareista. Mä oon meistä se, joka joutuu eniten autokolareihin. Tai siis jengi törmää muhun kaiken aikaa. Mulla on niin vahva maaginen semmoinen astraali vetovoima, että mä vedän rekkoja mun puoleen ja ne. No joo, mut siis pointti on se, että jos joku kolari tai joku tämmönen niin kuin vakava juttu on tapahtunut, niin aina moottoriteillä niin kuin kaikki pysähtyy ja kattoo. Kaikki haluu nähdä. Niin kuin jotenkin se semmoinen
Mikä se on, miksi sitä kutsutaan, kun jotain vakavaa on tapahtunut, ihmiset haluaa nähdä, mitä siellä on. Se aina niin kuin kiinnostaa se semmoinen niin kuin vakava juttu. Niin samaa voisi sanoa myös, että jos me jaettaisiin semmoinen maide, missä kaikki olisi päin peetä ja hirveetä, niin kyllä varmaan jengi kiinnostaisi nähdä se, että se ei olekaan täydellistä se elämä. Mutta me ollaan päätetty, että me ei jaeta niitä, koska se, niin kuin se lapsen kehitysvaihe, se kun se suuttuu ja niin kuin näin, niin missään nimessä haluaisi jakaa sitä niin kuin kellekään. Niin, että kyllä meilläkin tapellaan. Me harvemmin tapellaan, mutta kyllä niin kuin lapset tappelee keskenään ja täällä huudetaan ja riahutaan ja ei koska ole ne, kovin niin, seesteistä aina. Niin, koska ne kasvaa ja ne oppii, niillä on tunteita ja ne opettelee niiden tunteiden hallinnointia. Mutta kyllä mäkin niin kuin sanon meidän lapsille joskus, kun kaikki varmaan tietää, kun lapset alkaa heittää niitä pieruja ja pissoja ja kakkoja ja tällaisia niin kuin tulee sellaisella putkeen, niin mä kerran olen sanonut meidän lapsille, ootteko muuten ikinä nähnyt, että daddy niin kuin sanoisi jotain rumasti äidille, niin sitten niin kuin lapset on se, no ei ole kyllä ikinä sanonut. Ja sitten no entä mami, onko mami ikinä haukkunut daddyä tollaisilla rumilla sanoilla? Ei ole ikinä, mami ja daddy, ja semmoiselle, että niin. Niin siinä ne niin kuin kyllä tajuu, mutta se on sitä, kun kehittyy ja ilmaisee tunteita, että on joku nyt semmoinen paha olo, ja sen saa vain ulos sanomalla ne pahat sanat. Vähän niin kuin paha energia lähtisi pois niillä kirosanoilla tai pahoilla sanoilla. Mutta on meidän elämä kuitenkin siis semmoista aika rauhallista ja aika tavallista, semmoista tavanomaista, tasaista. Tai siis silleen, että ehkä se näyttää seesteiseltä sitten jollekin. Silleen, että joka päivä se pyykkikone pyörii siellä, noi tiskit laitetaan ja ruokaa kokataan. Että semmoista niinku niinku rutiinia ja semmoista. Semmoinen loputon luuppi, että me ei tiedetä mikä viikonpäivä on ja onko viikonloppu vai arki vai mitä ja mikä vuosi on mennyt. Me vaan ollaan niin kuin jossain timelapsissa, me vaan heilutaan tälle ja aurinko nousee ja laskee. Oletteko joutuneet ikinä ongelmiin julkaistun YouTube-videon takia? Mulla tulee vaan mieleen semmoinen yksi aika sikkadramaattinen tilanne, missä melkein jouduttiin käräjäoikeuteen. Niin, no joo. Kyllä. Että niin kuin, et jonkun yrityksen... Suomalaisen yrityksen, ei voi sanoa nyt mitään nimi, mutta suomalaisen yrityksen niin kuin lakiosasto laittoi meille viestiä, poistakaa toi video tai nähdään oikeudessa. Joo, he ei tykännyt, että me kriittisesti arvosteltiin heidän tuotetta. Eikö siinä oli ehkä, se juttuhan oli niin, että tämä suomalainen yritys luuli, että tämä on tämmöisen ulkomaalaisen kilpailijayrityksen ostama mainosvideo, mutta että niin he epäili, että piilomainontaa. Niin, piilomainonnasta syytti meitä, ja vaikka ei sillä ollut mitään tekemistä niin kuin mainonnan kanssa, me vaan kriittisesti arvosteltiin tätä yhtä tuotetta, ja itse asiassa muitakin tuotteita, se ei ollut ainut, mitä me siinä arvosteltiin, mutta yksi pahoitti mielensä. Ja heidän lakiosasto oli sitä mieltä, iso lakitoimisto, kun googletti, mikä meistä, ketä nämä on Helsingissä toimiva, niin ne vaan sitten sanoi, että poistakaa video tai tulee seurauksia. Se oli vähän jännää. Niin, me vastattiin heille ja niin, ei ole piilomainontaa, että me tosi selkeästi merkataan, jos on kaupallinen yhteistyö. Joo. Se pitää sanoin jommankumman. Sitten se pitää olla niinku grafiikkana niinku jossain nurkassa se, että kaupallinen yhteistyö ja mikä niinku firma. Mm. Ja sitten pitää vielä YouTubesta täpätä, että sisältää maksettua mainontaa. Niin nämä kolme asiaa niinku täyttyy, kun on kaupallinen ja yhteistyö. Ja siis aika törkeä kaupallinen yhteistyöhän olisi semmoinen, että haukuttaisi toista ja kehuttaisi toista. Että eihän siinä nyt, emme semmoisia niinku todellakaan tehtäisi. Mä veikkaan, että se yritys ei ole hirveästi seurannut somea, tai tämä tuli jotenkin yllätyksenä, ja ne ei niinku tiedä tätä. Niin ne vaan oletti, että tämä on varmaan tällaista likasta peliä. Selvitetään käräjillä. Joo. Ja me sitten vastattiin siihen, ja sitten sieltä tuli edelleen niitä uhkauksia, että poistakaa video. Me ei suostuttu poistamaan sitä. Ja sitten mekin oltiin oman lakimiehen lopulta yhteydessä. Ja hän oli sitten samaa mieltä meidän kanssa, että kyllä niinku ei ole mitään syytä, miksi meidän pitäisi se poistaa se video. Että sitten se jätettiin sinne, ja siellä se on edelleen. Niin. Niinpä. Mutta melkein jouduttiin käräjille. Se sitten vaan niinku jäi se asia ratkaisematta. Niin mä mietin just, että se voi edelleen tapahtua. Me voidaan edelleen joutua käräjille. Niin. Ne vaan rakentaa semmoisen vuoden, useiden vuosien semmoista todistusaineistoa. Oikeus niinku keissiä ja kerää analytiikkaa ja statistiikkaa ja sitten me ollaan vankilassa. Tykkäätkö tehdä kotihommia tai ruokaa? Oi vitsi. Mä voisin vaan tehdä ruokaa
niin kuin koko päivän. Mä haluaisin vaan siivota ja silleen, että pysyisi hetken siistinä. Se olisi niin, kuin niin ihanaa, että siivoaisi ja se ei heti menisi sotkuun. Ja saisi siivota rauhassa. Se olisi ihanaa. Mä en muista, milloin olisi saanut siivota silleen, että ei olisi vähintään yksi lapsi siinä mukana. Ja sitten se on niin kuin kauhean pitkä projekti, minkä tahansa asian siivous. No pitäisikö meidän sulle nyt viikonloppuna järkätä semmoinen? Siivouspäivä. Siivouttaa huushollu ja me tullaan kotiin vasta, kun on siistiin. No. Pidätte sen sitten siistinä. No se on sitten taas ihan toinen juttu. Mutta mä haluaisin, niinku, minusta olisi ihana pestä ikkunoita, järjestellä kaappeja. Tuntuu, että kaikki kaapit on kaauksessa, vaikka meilläkin koton näyttää seesteisen siistiltä. Avaappa kaappi, niin sieltä vaan tippuu kaikki. Ja silleen, että missä vaiheessa se on tapahtunut se, että niinku yhtäkkiä meillä on liikaa tavaraa. Et kun me muutettiin tänne, meillä ei ollut kuin muutama hassu huonekalu, meillä muistatko? Meillä oli yksi kierrätetty kirppispöytä ja tuolit ja tyhjä olohuone. Ja kun mä en halua liikaa tavaraa, se aiheuttaa vaan semmoista kaaosta ja sotkua. Se on totta. Että millä niinku pääsee eroon semmoisesta, mitä meille tulee, ja me itsekin ostetaan tavaraa, vaikka lasten leluja. Vitsi, just menisin sanoa, että mä vähän tosi harvoin ostan itselleni yhtään mitään. Mutta mun tekisi mieli ostaa legoja ja niin kuin lapsille kaiken aikaa. Mut mä en tavallaan niin kuin pitäisi päästä eroon sit niistä vanhoista. Et meilläkin ehkä sitten, kun on kolme lasta, niin tavallaan on säästetty lasten vanhimman lapsen vaatteita seuraaville ja vanhimman lapsen leluja seuraaville. No siinä se on. Niin kuin semmoinen 5 vuoden niin kuin säästö näissä kaikissa tavaroissa ja et nyt me ollaan ekaa kertaa siinä tilanteessa, että me ollaan päästy sieltä niitä pienimpiä vaatteita niin kuin pistää pois. Mutta se pino koko ajan kasvaa ja suurenee ja laajenee. Niin, että miten sen saa hallintaa? Mä oon sitä miettinyt. Ja kun siihen ei riitä sen tavallisen arkipäivän tunnit, että pystyisi, vai pitäisikö sitten oikeasti yksi kaappi kerrallaan alkaa käymään läpi tai yksi huone kerrallaan? Mä voin sanoa, ne tilat ja huoneet, minne sä et mee, minne mä meen vaan, niin ne on, ne niinku, ne on niinku kattoa myöten niinku. Silleen, että mun on pakko silleen, että jos mulla on niin kuin joku jakoavain, niin mä oon silleen, mä laitan sen siihen, kun joku, mikä se on se pelilauta, missä se huojuva torni, mä laitan sen, ja sit niin kuin. Ja se on järkyttävää, mä oon sunkaan siivonnut senkin huoneen, niin kuin. Monetkin huoneet. Niin, mutta sitten, miksi ei voi sit pitää sitä järjestystä, että onko se arki niin kiireistä ja hektistä, että sit vaan tunkee niin kuin kaappeihin? No ne mun tilat, missä mä käyn, missä on kaikkea kodinhoitovälineitä. Niin miehisiä juttuja, no ei voi sanoa niin, mutta niinku sellaisia, niinku, millä niinku ylläpidetään tätä talon, niinku, niin se on niinku pikkuhiljaa, se on niinku, siinä menee niinku vuosi, niin sitten se on niinku täynnä. Mutta säkin säästät kaiken. Toisaalta mä ymmärrän sen, että omakotitalossa elämässä täällä tarvii aika paljon asioita, että siitä pienestä mutterista voi olla hyötyä ensi vuonna. Niin, mutta jos se pitäisi löytää ja muistaa, että se on siellä, että pitäisi olla joku järkevä tapa järjestää ne mutterit sinne. No mulla oli mun vaatekaapissa semmoinen täydellinen remppa juttu, että kun mä vedin sen, mä tiesin, missä oli kaikki. Sitten kun sä laitoit sinne boksereita ja sukkiin, ei vaan mun pää sekos. Mä en tiennyt, missä ne oli kaikki. Mä aina menen siihen, missä mulla oli mutterit. Mut muistatko, se täyttyi se sun kaappi? Se oli se yksi laatikko, sitten se oli toinen laatikko ja se koko alhaalta, sitten sä aloit sun vaatteittenkin sekaa tunkea jakoavaimia, niin ei se siitä tule mitään. Nyt ne on laatikoissa tuolla ulkona. Ja mä oon silleen, problem solved. Siis siivoustalkoot. Tehdäänkö video? Siivotaan koko huusholli. No ei se pitäisi olla huone kerrallaan, että me aloitetaan, että siivotaan keittiö. Niin kuin joka ikinen kaappi, katsotaan mitä siellä on ja turhat kierrätykseen tai myyntiin. Ja sitten säästetään vaan ne, mitä tarvitaan. Mutta kehtaako näyttää kaikille ihmisille kuin niinku sottasta jossain huoneessa. No se varmaan voisi olla ihan tervettä, tiedätkö, että ihmiset näkee, että niinku, se on ihan normaali. Mä avaan sen oven ja sitten semmoinen torni skeidaa vaan tippuu maahan, ja mä sanoin, mulla on ongelma. Ja sit aletaan siivoa. Ja sit sä avaat sun jonkun kaapin. Sä et varmaan oo sen ongelmankaan niinku yksin, että varmaan on muitakin kelohaasteita niinku. Niin sit sä tulet silleen, että minä olen Titta, minullakin on ongelma, ja sit me katsotaan sun kaaosta ja sitten me hoidetaan se pois. Mm. Joo. Se olisi todella tervettä. Ja se olisi, siitä olisi kiva kyllä tehdä videoita, semmoisia, että siivotaan kaappeja järjestellään. Mutta sitten taas, kun on olemassa näitä siivousvideoita, niin siellä on kaikki taas niin jotenkin täydelliset, kun on ne täydelliset korit, mitkä menee niihin kaappeihin. Ja mut silti, mä näytän sulle muutama huonetta, minkä mä oon totaalisesti niinku, sinne ei voi edes liikkua siellä sisällä. Niin siis ilman korejakin, jos sen saisi siistiksi jotenkin, niin mä olisin. No mutta ehkä me tarvitaan jotain
Mikä katoin, että susi meni siellä, mutta se onkin koira. Kato. Susi. No näytti joo. Tippa siis näki naapurin koiran tuolla. Ja. Kaipaatteko teidän entistä vapaata elämää? No me saadaan semmosia pieniä niin kuin hetkiä, mm-hmm. niin kuin sitä sellaista vanhaa elämää. Mm-hmm. Niin kyllä siinä tulee, kyllä siinä kerkee tulla lapsi ikävä. Mm-hmm. Mm. Mutta kyllä mä kaipaan silti semmosia tiettyjä juttuja itseäni. Toki nyt minusta tuntuu, että kun mä oon alkanut liikkumaan enemmän, niin minusta tuntuu, että on saanut semmosia omia juttuja takaisin elämään enemmän. Mm. Mutta ei niinku vieläkään tarpeeksi. Et ei, me ei kumpakaan ehitä nähdä kavereita tarpeeksi tällä hetkellä. Niin. Mm. Että kyllä niinku semmoista kaipaa. Niin, mutta kun kavereillakin on lapsia niin. Ja kaikkea. Ja sitten niillä on niinku... Ja nyt on tätä tämmöistä niinku sairasteluaaltoa sun muuta, niin sitten se on niinku silleen, että jos olet vaikka 3 kuukautta ennakkoon varannut sen hetken, niin kuin mullakin mä haluaisin järkätä silleen, että mä pyydän kavereita tänne, niin sitten se on niinku, se on yksi semmoinen solu siitä sun perheen niinku DNA-rihmastosta, kun sairastuu, niin se koko perhe on niinku pois pelistä. Mm. Se on aika vaikeaa löytää sitten niitä hetkiä, kun kaikki olisi terveitä, kaikille käy, ja sitten kaikki ei olisi vaan ihan uupuneita. Mm. Jos meillä on semmoinen hetki, että minä ja Titta nyt voidaan olla kahdestaan, niin sitten sitä on vaan niin väsynyt, että sitten sitä vaan niin kuin mennään aikaisin nukkumaan ja nukutaan myöhään. No, mutta se onkin parasta. Sehän on ihanaa, että jos saa nukkua rauhassa. Niin. Mm. Joo. Hetkittäin, mutta niin. Tavallaan pitäisi saada just niitä omaan arkeen hetkittäin semmoisia hetkiä, tai niin kuin tasaisin väliajoin semmoisia vapaita, omaa aikaa ja yhteistä aikaa ja kavereitten kanssa aikaa, niin sitten tavallaan ei tavallaan tarvitse kaivata sitä entistä elämää. Ja en mä kyllä osaisi kuvitella siis, että, tai voisit sä kuvitella, että niin kuin, haluaisit sä siihen entiseen elämään tavallaan. Mä oon kuullut kaiken teiltä ja monilta ihmisiltä, joita ollaan tavattu, että siellä on jengi sanonut, että se hetki tulee, kun ne lähtee pois ja ne enää ikinä halua nähdä sua. Tai siis silleen, niin kuin, että ne poistuu kodista ja sitten niillä on omat elämät. Ja sit sä toivoisit, että ne tulee takaisin käymään edes, moikkaa edes. Mm. Niin sitä, nyt mä melkein alan itkemään, mutta niinku sitä kun mä välillä mietin, niin kun mä otan niinku jonkun inkankin meidän sänkyyn, ja sit se on niin ihana, niin sit mä mietin, että se on niinku nyt vaan tässä tämmönen vauva. Ja sit kohta se on niinku jo niinku, no taapero, sit se on jo niinku päiväkodissa, kohta on eskari ja koulu. Mm. Niinku, se on niin nopeasti ohi, niin mä ajattelen sitä, että mulle tulee, meille tulee se hetki, kun meillä on totaalisesti täysin vain kahdestaan aikaa. Mm. Niin meidän pitää nyt tällä ajalla löytää niitä semmosia, mikä tuntuu hyvältä ja nauttia tästä. Mm. Koska kun se hetki tulee, niin... Mutta en mä niinku haluaisi palata siihen niinku vapaampaan aikaan elämään ilman lapsia, enkä mä saisi kuvitella meitä enää, niinku, että me kahdestaan vaan elettäisiin ja se olisi kaikki maailman aika käytettävissä mihin tahansa. Tai niinku, mä en edes tiedä, mitä me tehtäisiin, jos meillä olisi kaikki maailman aika. Mä tykkään tästä. Niin, meidän lapset kysyi meiltä yksi päivä jotain niinku sellaista, että me pietettiin jotain tosi mahtavaa perheaikaa. Ja niinku, oiko Asta kysyi sille, että sä oot 3 toivomusta ja sä oot toivoa ihan mitä vaan. Hmm. Mitä, daddy, sinä toivot? Niin mä en keksinyt mitään. Ja sitten Asta kysyi sulta, no äiti, sinä saat 4 toivomusta, mitä toivot? Niin ei tullut niinku mitään. Oli kaikki niin täydellisen hyvin. Mm. Kaikki on tyytyväisiä, ollaan yhdessä. Mä en niinku ollut silleen, niinku, mä toivoisin, että mä voittaisin lotossa ja sit kaikki olisi hyvin. Niinku, tai niinku tälleen. Mm. Mm. No ehkä se kertoo siitä, että arki on tällä hetkellä silleen balanssissa aika hyvin. Mm. Kunnes kohta, kun se romahtaa, kun jotain tapahtuu. Voisiko Thomas mennä näyttelijäksi, kun on niin super siinä hommassa? No tämähän on hauska juttu, koska mä en näyttele. Mä olen oma itseni. Sitten no mutta kyllähän sä niinku osaat esittää niinku tilanteita ja kertoa tarinoita, niinku silleen, että sä eläydyt niihin niin hyvin, että varmaan sen takia tässä niinku mietitään. Okei, jos tähän videoon tulee 100 kommenttia, missä ihmiset sanoo, että joo, Thomas näyttelemään, Thomas näyttelijäksi, tai joo, kannatan, Thomas jo tekee jonkun näyttelijäjutun. Niin mä lupaan tehdä semmoinen video, missä mä vaikka näyttelen sen videon, ja se olisi niin kuin vähän niin kuin semmoinen lyhyt elokuva. Ja se olisi joku semmoinen, me ohjattaisiin ja tuotettaisiin. No miten sä pääsisit näyttelijäksi, jos ei niin kuin tämmöistä omaa videoa lasketa? No mutta kato,
Se siinä onkin. Mä osaisin olla vain oma itseni. Ja niin kuin varmaan ehkä näyttelijät, mä kun en tunne yhtään niin kuin näyttelijöitä, mutta mä veikkaan, että nekin niin kuin sisäistää sen jonkun roolihahmon. Ja he uskoo niin vahvasti, että he ovat nyt se ihminen. Mm. Niin kuin, että jotkut kysyy ohjaajalta, no mitä se syö aamupalaksi? Mitä se tekee vapaa-ajalla? Niin kuin kaikkia sellaisia kysymyksiä, jotka ei ikinä näy siinä videossa, mutta auttaa sen näyttelijän tajuamaan, että millaisen ilmeen se vetää, kun joku sanoo jotain. Mm. No, mutta kyllä sä osaisit varmasti eläytyä kans tommoseen. Katsotaan sitä. Mitä teette silloin, kun ei huvittaisi tai jaksaisi tehdä yhtään mitään? Mä menen tuohon keittiöön, mä alan niinku mukamassa tiskaa jotain, sit mä tuijotan tyhjyyteen. Mä vedän semmoisen zone out. Silleen, ilman kun ne tiskit ei ikinä valmista. Ja siksi sä et ikinä anna mun silleen, no niin, otat sä lapset pesulle vai siivoat keittiön? Mä oon silleen, keittiö. Ja sä oot silleen, joo ei. Sä vaan oot siinä. Ja sit mä oon silleen, niin, koska se välillä on hyvä vaan silleen. Ja sit mä oon poissa. Toi on kyllä hyvä, kun tuosta ikkunasta näkee niin kuin luonnon. Se on niin kuin jotenkin, sä katot ja tuijotat metsään, niin mieli rentoutuu. Mä kyllä menen mieluummin sitten tuohon meidän olkkarin sohvalle vaan makaamaan ja pötköttää, että siinä on niin kuin hyvä. No se on kyllä jo harvinaista. Mä oon monesti sanonutkin, että kuin usein päivässä voi niin kuin kaatua sohvalle, nostaa jalat ylös, niin se on kyllä todella rentouttavaa. Mutta kun niitä hetkiä tulee niin harvoin, sun pitää varastaa se semmoinen hetki keskellä sitä myrskyä. Ja sit se on sellaista, että sä menet tohon noin ja otat tiskiharjan käteen ja... Mä oon kuullut myös, että jotkut perheen isät on silleen, että ne menee jonnekin talon välitilaan mukaan fiksaamaan jotain. Ja sit niillä on oikeasti siellä semmoinen man cave. Ja sit ne istahtaa siellä ja niillä on ehkä joku aikakauslehti ja pieni lukuvalo ja ehkä joku espresso. Ja sit ne on niinku... Se on semmoinen alue, minne kukaan lapsi ei pääse ja niin kuin perheen toinen osapuoli, sillä ei ole mitään asiaa sinne, kun sitä ei kiinnosta, että kun välitilan villat, niin tätä mä oon kuullut. Niin. Mut... Arvaa, mitä mä oon kuullut. No. Että jotkut perheenäidit tekee sitä, että piilottaa karkkipusseja tai suklaata niin kuin vaikka pyykkipinojen väliin tai liinavaatteiden sekaan, että sitten tavallaan, että äiti menee tekemään pyykkihommia ja sitten siellä on tota... karkkipusseja. Niin kuin siis, että se viikkaa samalla. Niin, ja et ehkä viikkaa. Niin. Tai sitten herkuttelee se vaan niin. Siellä salaa. Pystyisit sä niinku vetämään karkkia tuolla noin niinku mukamas, niinku teet pyykkiä. Joo. Mä huudan, teitto, mä tarviin apua. Sitten vaan äänettömät kuulokkeet. Mä viikkaan pyykkiä. Ovi lukkoon, tsk. Kuuluu, kun jalat tulee. Vastamelu päälle. Mä en voisi tehdä sitä sulle. Ihanaa. Ei. Mä en voisi mennä minnekään välitilaa, vaan niin kuin, nyt mä otan 30 minuuttia tästä päivästä. Mä olen ansainnut tän. Sitten mä vaan istun tuolla jossain villakasojen päällä. Koska me ollaan samassa, me pelataan tätä samaa peliä. Me ollaan samassa joukkueessa. Niin kuin, mä en tekisi sitä sulle. Niin, mutta sitten me sovitaan, että nyt sä voit mennä sinne välitilaan vuorosta puoleksi tunnista. Niin, no niin sit se, jos olisi tällainen, niin joo, totta. Kato, sulla on 30 minuuttia. Run! Sitten lapset repii sua nilkoista ja sun hiuksiin. Mene! Älä kato taakse! Äkkiä välitilaan. Ja sitten lapset tarttuu nilkasta kiinni. Tjum! Safe. Tässä oli kaikki kysymykset tältä erää. Me toivotetaan teille ihanaa viikon jatkoa ja nähdään ensi videolla. Moida! Moikka!